Oli kiva kyllä se disko. Oli kiva, et uudestaan. Tai tuu ehkä uudestaan tätä. Sä oot huomenna koulussa. Ole. Huomennoon. Me nähdään huomenna. Kiva nähdä huomenna. Etä te vie mennä. Otin vastuun. Kahden peikkiin. Oot mun pahas ystävä? Dyson? Onkohan Sami ja Henna tuolla jo? Mä en tiiä. 54 ei ole Mavieroa. Nyt sä voitte mitään. Moikka! Sua oli kiva nähdä. Lähinnä semmoista. Eikä tämä lähinnä haute tuossa, mitä se huomioon. Mä sanoin, että tehdään se sillä samalla systeemillä kuin oli tuo tiistaa, mutta toisinpäin. Eli huomioon tuolla niin ja suunnittu tämän kanssa kuokkaan. Ja me omien kanssa sinne. Ja sitten vaan tuli tilaan. Ja voidaan tuon Johannan tietää. Ja siinä on se vastuus, jos Eva-vaihteen ostotuksen vaan. Johanna on saanut tämän isän kanssa.
toisella tavalla, mutta tavallaan just vastuukysymys siinä, että jos siinä mitä tapahtuu. Niin. Thank you.